Ja sä kannat maksat joka kuukausi kuule tästä sausta. Sä oot tosi Ismo Alangon kova. No niin. Sä oot just Ismo Alangon kova tyyppi. Hän tarttui minun, eikä sä tarttui. Justi, että sä kerää rikollisille, että sä et oo huume tämmönen. Just nyt sulla on se huuleikki päällä. Irti! Nyt sulla on... Jos näitä tarvitse tarvita pois. Joo, voi jeppas tätä Alangon hullua leikkiä. Hän ei hallitse yhtään itseä. Katsokaa, sä kuule hyvästäkään poliisikin äittää. Jeppas, nyt sulla on se huuleikki päällä. Mulla ei sanota yhtään mitään. Minä tulen janoon! Oikein, se tuolla. Joo, mä tulen janoon, jos poliisi hiihtui ja tämä tuo, vaan mä menen itse